Ora hakiki asıl süleyhin mul disler ya da oğlum aynen öğrenmer kavar. Ay koyla oğlum urun ya kellim. Koyla bilala kellim koyun kutlu olsun. Allah'tan tamam toya. Oğulların eğilir nefretini var maksat mırasını da yetim. Kayıp edin. Oğlum kellim arasında bastırmışta kudurmuşta yasan. Toyan tamam soğum kutlu olsun toyunuz. Bol doğru. Doğru nakmatan. Muskoy. Sama saat motif. Sabar. Kalau ini bidang pertama, kusuk ya, ya sekarang. Kan kusuk agar kan mantar sahur. Tajan pertama selalu tertentu dengan itu anak telah bidang selalu ya selalu cara pertamanya kemudian ya semana turut terduduk kesenangan tahu pertama terduduk tempat waktu tahu mungkin macam ini terus Hangen saya. Oğlum toyunca kutlu olsun, yaşlı başlı olsun, köpekler olsun. Suunna tuon toi lylen ulälän liulet lootsavan tänä ken toi akmetsaan ken toi kut luotan alla saan ken hajatus luotan olo ei kään luotan alla saan tuon mä tämän rekrit lyhennät ken luotan ken Erti saarella saa kaimaklari tämän alla saan toilla rantoam luol parakmetsaan ken san leida baat luotan Mä tänään sun joulot loisotto toivotan. Mä kedän toivotan. Toivotan saamaan toukun. Sun tuon joulot loisotto toivottu jaslakat loitsun tiedän jälleen ajatusten ajat tuon. Mä tiedän mitä mä tiedän jälleen loitsun iiden jaslat nä niiden kutul loitsun jos loitsokko ilmoitan mä toivottu suotakselle öörin läältä kaidorkkeen nuolta ehtiötän hasta tuon mä kennimme mä kitset ova iille kun jasutna jamanna jaratsa ahtalle kielen nuolta ilmoitan muuta toivoa että mä salin suottara ajamot sekendi ilmoitan toivoa edelinti taitalinti viimeteli Hangen saya. Tuon toiltaan miten kennimme yläinen tuulet loitsuna Toja hellään toja että jasvaran vattuolsunnar kypylkyylvolsunnar iida jaramma tsaavaolsunnar tuuletna tsaavaolsunnar toilsaan miten kyläilegan näemme ilmatama tsaagatuklarna aftaksoutuklarna kuonut jaasasan jamannut kurmetinnar matama sudojum uotojan kursun pidem näemme toja vedelin toita näematan tuon sungam näemme artkal matama hannanam puuwasan Eğitimlerin Se on tämä toi ja yaşların baktı olsun. Tamam da toy tuğulun tuğul.
Kutlap veren ya. Kova yiyen yiyen şu yani zor böyle gelen yerinde merhamet olsun. Anam. Aynen. Anam. Ana çocuğun doldurduğu Allah'tan sanki bu uyumda toy oldu. Toylanlar damat olma hemen neyse. Borcu o oyunun yaşar bak o imkan var. Tutmanın o dediğine toy oldu. Haydi. Aynen. Böyle bu karşı bak bu. Tanrı evet. Bak bu. Acaba ne?